Hei! Mä haluan näyttää sulle 5 erikoista paikkaa Kalajoelta. Mariston pakat on todella erikoinen aavikko keskellä metsää. Katsoppa miten näppärästi pyörähdin tähän Vihaslahden lintutornille. Täällä se on mukava katsoa syksyn etenemistä ja lintujen muuttopuuhia. Halkolan mutka on Kalajoen oma Grand Canyon. Löydät Halkolan mutkan Siiponjokisuulta läheltä Kalajoen satamaa. Kainuun kalliot löydät Kalajoen sataman takaa. Tämä on upea paikka ihastella meriluontoa ja auringonlaskuja. Kalliossa on vanhoja kaiverruksia, vanhimmat niistä jopa 1800-luvulta. Tällä hetkellä meri pauhaa ja vesi on aika korkealla. Jos oli vanhoja Kainuunkallion kaiverrukset, niin on myös tämä yli 200 vuotta vanha ikimänty, joka kasvaa Siiponjoen varressa. Nämä kaikki 5 erikoista paikkaa Kalajoelta löydät Outdoor Active-sovelluksesta nähtävyyksillä.